No niin, moi, ja tässä Eetu Simola talousmatikan tunnilta. Ja tässä on ensimmäinen tehtävä 1A, luo yrityksessä katetuottolaskelma kuukauden ajalta. Ja tässä on tehty katetuottolaskelma täällä näin, ja kaikki on selitetty soluviittauksien kohdalla ja kaikki laskelmat mätsää. En mä tiedä mitä muuta tähän pitäisi sanoa muuta kuin, että loistavasti tehty. Kohta 1b. Yritystoiminta on todella kannattavaa, koska sen tulos on 86,75% koko myynnistä ja myyntiluvut ovat kohtalaisen suuret. Valmistuskustannukset ovat pienet verrattuna myynnin hintaan, minkä takia saadaan hyvää tulosta. Tätäkään mä en tiedä, miten mä paremmin selittäisin, kun mulla on kaikki viitattu jo tähän B-kohtaan tekstillä ja no, teksti puhuu puolesta. Kohta 1c. Tässä, kun piti tehdä tää kaavio, niin mä ajattelin ekana käyttää ympyrikaaviota tätä tuloksia, mutta tajusin, että se ei oikein saa kunnolla noita prosenttiosuuksia näkyviin niin kuin fiksulla tavalla, joten mä tulin siihen tulokseen, että pitää käyttää yhdistelmäkaavio. Ja mun mielestä tällä menettelytavalla saadaan parhaiten näkyviin nämä prosenttiosuudet ja pystyy vertailemaan niitä kaikista parhaiten. On kannattavaa tehdä 15% hinnankorotus myös sillä ehdolla, että myynti laskisi noin 10%, koska voittoa tulee silti enemmän noin 840 €. Ja muutenkin, koska muuttuvat kulut laskevat, koska tuotteita myydään vähemmän, niin se myös auttaa asian. Sitten täällä on kaikki merkattu soluviittauksin, miten laskelmat ovat tehty. 2a. Olen tehnyt taulukon ja taulukossa ovat kaikki laskelmat oikein ja jokaisessa kohdassa löytyvät tarvittavat soluviittaukset, niin kuin näkyy täällä esimerkkeissä. En tiedä miten muuten tätä kohtaa perustelisi. Kiitos. Piti määritellä tai arvioida tuotannon määrää 2 vuoden jälkeen, kun se kasvaa 9,4% kuukaudessa, joten määrittelen sen, että 24 kuukautta on kulunut aikaa korkoprosentille ja sitten korkokanta on se 9,4 ja sitten sen jälkeen, no siinä näkyvät laskut. Tämä on tosi vaikeaa selittää, mutta kaaviot on ainakin oikein. Kohdassa 2c on laskenut ensimmäiseksi kuinka paljon liikevaihto on 3 vuodessa laskenut 3 vuoden aikana. Ja sen jälkeen olen ottanut liikevaihdon ja katsonut siitä 4 vuoden jälkeen, kuinka paljon se on noussut 4 vuodessa. Ja tuolta näette tuloksen. Ja vastaus on sama. Jokaisessa kohdassa näkyy taas soluviittaukset, joiden kautta voidaan katsoa, että kaaviot ovat oikein.